Tervetuloa Kaikki Peliin TV:n historian ensimmäisen jakson pariin. Täällä ollaan Viitaniemen Tekojää radalla. Tänään JPS ei täällä pelaa, mutta valmistautuu lauantaiseen derbypeliin IFK:ta vastaan. Vanha sanonta sanoo, että jääpallokatsomoon ei voi pukeutua liian lämpimästi. Käydään kysymässä tässä vaiheessa JPS:n valmentajalta, maailmanmestarivalmentaja Esko Tammilehdeltä, että minkälaisia muistoja tulee mieleen oikein kylmistä olosuhteista. No Kemerosa, muistaakseni se oli 84, oltiin pelaamassa Rassian Government-cupia ja siellä pakkaset huiteli siinä 25-30 tuolla Siperiassa. Ja jää oli aika nihkeä ja ilma oli kuiva. Ja sitten tietenkin pikkupoikana muistan Kemistä Veitsiluodon kentältä, siellä oli kovia pakkasia. Sitten kun se oli vielä meren rannalla se kenttä, niin siellä oli tosi rajuja olosuhteita ja välillä kun oli pakkasta ja sitten sattui olemaan kovaa tuulta, niin kyllä sillä monta kertaa varvota käpristeltiin kopissa ja itkua väännettiin, kun varpaat alkoi sulamaan. Niin, miten jääpalloilijat vastaa pakkaseen? Vetäkö sieltä villahousia tai muuta jalkaan? No kyllä sitä pitää lämpimästi pukeutua. Tietenkään luistimia nyt ei mahu muuta kuin yhdet sukat korkeintaan, että ei sitä nyt varpaita on vaikea suojata tietenkin. Mutta sitten kaiken maailman viritystä voi laittaa nenän ja poskien suojaksi ja leuan suojaksi. Ja sitten se tietenkin, että otteluita voidaan pelata niin kuin lyhyemmissä jaksoissa. 3x30 on aika yleinen ja sitten jopa niin kuin 4x22,5, mutta ne pitää olla jo tosi kovat pakkaset. Niin on, me ollaan nyt IFK:ta pisteen eellä. 11 peliä on kumpikin pelattu ja meillä on 13 pinnaa ja IFK:lla 12. Ja jos nyt pystytään ottaa voitto täällä, niin päästään niistä taas vähän karkuun ja sitten asetelmat loppupelejä ajatellen tulee paremmaksi meille. Se on todella fyysinen joukkue. Ne pelaa todella kovaa ja ihan sääntöjen rajamalla koko ajan ja mailahäirintä on kovaa ja kontakti on kovaa. Se on niin kuin ehkä ne pelaa fyysisesti kovinta peliä koko sarjassa. Se on maalivahtipeli meillä on hyvässä mallissa, mutta tuon Taimasen puolustuksen osalta niin meillä oli ongelmia alkukaudesta. Meillä muuttui niin paljon viime vuodesta tuo joukkue, mutta nyt me on muutettu sillä lailla, että Mikko Rytköstä on pelotettu nyt liberona viimeisessä 3 pelissä. Se on tiivistänyt huomattavasti meidän puolta.